Joo, ostettiin uusi mikki nyt sit vihdoinkin, niin pitää nyt vähän kokeilla tätä. En tiedä, kuuluukohan se jos mä oon tässä kameran takana, ei varmaankaan hyvin. Lähdetäänkö Keravalle tai Riihimäelle, jonnekin uusille huudeille kokeille? Kyllä sä tiedät mihin mä haluan. No, eiks tää käy? Ei. Ai ei? No ei. No. Hei, käänny oikealle tosta seuraavasta. Ei. Käyks tää? Ei. Hei, mites? Olisiko tää? Ei. Ei. Käyks tää? Ei. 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 Käyks tää? Ei. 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 No, käviskö nyt sit tää? Vihdoin viimein joku ees. Joo. Oikeesti kusiaa.